No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tämmöisestä audioprogrammista, jonka mä löysin tuolta YouTubesta, The Psychology of Men. Elikkä mulla ei ole nyt esittää tästä mitään kansimateriaalia, mutta tää löytyy sieltä, että mä linkkaan sen tonne alle. Tää siis käsittää, on niinku tämmönen äänikirjan pituinen, joku 12 tuntia kestävä, tämmönen vähän niinku luentosarja tyyppinen, jossa puhutaan miesten psykologisista ongelmista ja näiden takana olevista ehkä syistä. Mä sain tästä jonkun verran irti itse, ja se, että miksi mä sain tästä jonkun verran irti itse, niin oli se, että mä pystyin prosessoimaan tätä dataa, mitä tästä tuli aika hyvin. Ja mun mielestä oli mielenkiintoista, että mä ajattelin jotain asiaa ja sitten tavallaan jossain seuraavassa tunnissa se sanoo sen just, mitä mä tavallaan ajattelin tästä. Se oli mun mielestä mielenkiintoista. Mutta joka tapauksessa tässä käsitellään sitä, että mitkä asiat saattaa esimerkiksi estää ihmistä niin kuin tekemästä niitä asioita, joita se haluaisi tavallaan tehdä. Minkälaisia niin kuin esteet ihmisellä voi olla. Ja sitten tietyllä tapaa tässä ei käsitelty hirveän laajasti just tämmöisiä asioita, niin kuin henkilökohtaisia uskomuksia ja sitten just niin kuin self-esteem-juttuja ja sitten minäkuva-asioita. Niin tässä ei käsitelty näitä niin hirveän tarkasti, vaan tämä keskittyi lähinnä tässä siihen, että kun me kasvetaan niin kuin tavallaan niin kuin lapsesta, niin on semmoinen tietynlainen niin kuin vaihe, jota meidän länsimaisessa tai niin kuin nykyyhteiskunnassa on vaikea käydä läpi semmoista, joka sitten johtaisi siihen, että ihminen voisi niin sanotusti kasvaa isoksi. Mutta mä en tiedä, että onko tämä silleen, että mitä tämä käytännössä meinasi tässä. Et mulle tuli vähän samanlainen fiilis kuin onko se Nathaniel Branden tai joku semmonen, niin siellä on semmonen kirja just niin kuin itsetunnosta, niin mulla tuli vähän semmonen samanlainen fiilis. Että mä en silleen niin kuin henkilökohtaisesti siinä asiassa saanut tästä ihan hirveästi irti, mutta se, että tää selitti niin kuin egon niin kuin taipumuksesta niin kuin tavallaan tallentaa niin kuin tietynlaisia traumoja. Silleen aika hyvin. Se selitti sen mun mielestä aika hyvin. Mä kehitin sitä vähän vielä pidemmälle tuossa mun videossa tuossa, että se oliko Sigmund Freud on väärässä. Ja sitten se toinen video, minkä mä tein vähän niin kuin tähän aiheeseen liittyen, niin oli se, että mistä masennus ja itsetuhoisuus oikeasti johtuu. Niin ne oli semmosia videoita, jotka inspiroitu ihan selvästi tästä jutusta. Mitä muuta tästä voi periaatteessa niin kuin sanoa? Tää oli niin kuin, hyvä niin kuin semmoinen alulle pani ainakin tässä jutussa, mutta tässä oli paljon semmoisia asioita, joita ei silleen käsitelty. Ja mä näkisin, että tässä oli paljon semmoista, niin kuin, paljon semmoista juttua, missä tää tavallaan mitätöi tosi arvokkaitkin asioita, niin kuin, mitä voi oppia esimerkiksi just tavallaan self-helpin puolelta ja muuta tällaista. Että mulle tuli vähän sellainen fiilis kyllä tästä tyypistä. Mutta en mä tiedä, mä opin tästä kuitenkin jotain niin kuin itsestäni. Ja tuossa puhuttiin projektiosta aika paljon just tämmöisistä asioista, joita nyt on sitten meditaation kautta tullut aika paljon pohdittua ja tälleen. Mutta mä ymmärsin niin kuin itsestäni niin kuin, kun tämä tyyppi tosiaan on joku psykologi ammatiltaan, niin mä ymmärsin itsestäni sellaisen jutun, että kun meikällä on semmoinen niin kuin sisäinen aina semmoinen niin kuin konflikti tavallaan hyvin usein niin kuin vaan käynnissä, joka ei vaan niin kuin tavallaan lopu, että mä muistan, kun mä olin yläasteella, ja mä muistan, milloin tää periaatteessa alkoi silleen. Tää tavallaan alkoi siitä, kun yläasteella mä niinku tajusin niinku oikeesti kunnolla sen, että jos on jotain, jota mä en halua tehdä, niin mä voin vaan lähteä menee.
että mä vaan rupesin yläasteen lähteä vaan menee niinku tilanteista ja tota tunneilta, joita mä en vaan halunnut sille käydä läpi. Ja muista, kun mä aina kävelin silleen kotiin, saattoi olla pakkas tai sitten jotain tämmöistä, niin mä muistan niitä jotain niinku päiviä, kun mä vaan niinku, tää oli varmaan mun totuusetsivän uran niinku alkuvaiheita ja semmonen niinku aloitusjuttu, että kun muut teki siellä niinku käskettiin, niin mä vaan siinä matkalla niinku mietin asioita. Ja mä rupesin huomaamaan, että mä niin kuin mun mielessä rupesin tavallaan väitteleen periaatteessa jonkun toisen tahon kanssa, jota mä en oikein vielä silloin ymmärtänyt, että mikä se on. Ja mun mielestä tää väittely, tai mitä siksi voi nyt sanoa, niin se oli väittely. Mutta jos mä mietin, että minkälaista tää välillä meikä nykyään on, silleen mun oman mielen kanssa oleminen, niin se on niinku semmoista, no se on semmoista sotaa. Et ei se silloin ollut vielä sotaa, se oli semmoista niinku, se oli semmoista, tiedätte kun on just esimerkkejä tämmöisistä niinku, että meillä on joku ateisti ja meillä on joku uskovainen. Ja sit nää puhuu toistensa kanssa, niin se oli vähän sellaista silloin. Mutta nyt nykyään tämä mun henkilökohtainen maailma silleen mun pään sisällä on aina aika usein sellainen niin kuin pyhä sota. Että siinä ei ole kysymys enää mistään semmoisesta Richard Dawkins vs. joku toinen tyyppi semmoisesta vastakkainasettelusta. Niin Mä oon miettinyt sitä aika paljon, että mistä tää johtuu, että mulla tavallaan on tämmönen, mutta mä muistan, että noi oli ne ensimmäiset tavallaan kokemukset, että varmaan sen takia, että just kun niinku rupes keskittyä tavallaan vaan itteensä ja silleen, ja tavallaan rupes niinku luistaa niistä yhteiskunnan vaatimuksista ja kaikesta muusta, kun vaan tajus, että no, että ihan sama, että mä oon niin huonossa jamassa nyt, että mä en tiedä, että onko mitä merkitystä. Niin se, mitä mä nyt näistä ymmärsin, niin on tavallaan se, että se ei selittänyt ihan hirveästi sitä, mutta jotenkin mä rupesin spekuloimaan sitä, että kun jos on semmoset vanhemmat, jotka on niinku tapellut ihan vitusti, niin musta jotenkin tuntuu, että se niinku tavallaan niinku jotenkin tallentuu silleen semmoseksi niinku tavallaan ohjelmaksi. Että sit se vaan vaihtuu se kohde, kenen kanssa mä aina silleen tappelen mun mielessä ja silleen, mutta mä uskon, että se perustavanlaatuinen juttu on niinku se, että on semmoinen tavallaan uskomus, että ihmisten kanssa ei voi olla tekemisissä ilman konfliktia, joten on tavallaan parempi lähteä menee jo ennen kuin se tapahtuu tai sitten niin kuin pysyy kokonaan poissa, ettei sitä tavallaan silleen tapahdu. Ja tavallaan joku tämmönen uskomus siinä osalla, että niin kuin tavallaan takana. Mutta joo, se oli semmoinen mielenkiintoinen juttu, jota mä rupesin tavallaan ajattelemaan just, että mä yritin vähän niinku nähdä niitten kerrosten läpi, että mitä nää oikeesti on ja näin. Ja ainakin tää painotti sitä, että kuinka paljon nää on merkitystä, nää just ensimmäisen niinku just vanhemmilla vaikutus niinku sun mieleen. Ja sit se oli jännä, mitä tää selitti niinku miehen psykologiasta niinku verrattuna naisen, niin no, nämä perusjutut just niin kuin liittyen noihin tunneasioihin ja sitten siihen, että ihminen, tai siis mies niin kuin navigoi ehkä maailmaa vähemmän, tai siis silleen, että se sen keho olisi semmoinen niin kuin suunnannäyttäjä, vaan enemmän silleen, että tietynlaiset semmoiset tavoitteet, mutta mä en tiedä siitä, että En mä oikein osaa selittää sitä, miten se sen tässä sano. Ja mun mielestä tässä oli vähän joitakin asioita, joita
joita mä en, niin kuin, mä tiedä, että niin kuin, että mä en ole silleen kuitenkaan kokenut näitä kaikkia asioita nyt ihan tälleen, kun tää selittää, mutta oli tässä joitakin asioita just niin kuin liittyen siihen, just siihen semmoisen alienoitumisen kokemukseen, niin se nyt on aika vahvasti ollut kyllä läsnä aika pitkään, mutta just varmaan se suhde siihen niin kuin kehoon, niin on niin kuin erilainen yleensä miehillä kuin naisilla tietyllä tapaa. En mä tiedä, mutta te voitte kuunnella tää, jos teitä kiinnostaa, mutta nää oli niitä asioita, joita mä itse rupesin tästä tavallaan kelaan. Just sitä, että miksi ego on niin hankala tavallaan rakennelma ja niinku toisaalta voikas ajatella sitä, että kuinka paljon tässäkin koko jutus oli niin kuin sitä, että mikä on jonkun ihmisen tavallaan toive ja sitten mikä on mukaan oikeasta kehitystä, niin nämä menee hyvin usein niin kuin tavallaan sekaisin ihmisillä. Että joku tulee sanoa sulle, että joo, että jos sä haluat kasvaa isoksi, niin sun tulee tehdä tavallaan näin, mutta sitten voi olla, että tämä on vaan mun toive, että sun pitää tehdä näin, tai tämä on jonkun toisen toive, tai tästä on jollekin jotain hyötyä. Ja tämähän nyt just tavallaan meinaa tavallaan sitä siitä vastapuolesta, että ehkä se on just niin kuin periaatteessa projektio, että ehkä sen vastapuolen pitäisi itse asiassa kasvaa isoksi. En mä tiedä, mutta mulla ei nyt henkilökohtaisesti ole tää aikuistuminen mikään niinku tavoite. Mulla on ihan vittu sama, että onks mä aikuinen vai ei, ihan vittu sama. Mieluummin en oo. Mitä mä nyt oon aikuisia tavannut, niin olisi ihan vitun tyhmää olla sellainen. Aikuiset on aika niinku, en mä tiedä, mun mielestä aikuisuus on niinku sairaus melkeinpä. Et en suosittele kenellekään, mut joo. Eikä se ollut siinä, jos te haluatte tsekata tän, niin tsekatkaa, mutta tää on vaan semmonen yksi palanen taas tähän itseymmärrykseen ja tästä puuttuu hirveästi asioita myös. Mutta tässä on kuitenkin jotain semmosia juttuja, jotka kertoo tämän tyypin tietynlaisesta niin kuin ammattitaidosta tietyllä tapaa. Elikkä se on väli silleen, että vaikka ihmisillä on blind spotteja, niin silti ne niitä ja tavallaan ymmärrykset, niin ne on sellaisia, että sä voit kuitenkin saada niistä jotain. Ja mä uskon, että jos ei ole hirveästi tästä asiasta tietoa, niin tästä asiasta voi saada vielä tosiaan paljon enemmänkin. Mutta näin. Nämä yleisön kommentit, mitä aina tässä aina välillä oli, niin oli kyllä aika huonoja, että onneksi tässä ei ollut niitä paljon. Että tää oli vähän tämmönen, mä eka kelasin, että onks tää joku niinku äänikirja tai joku kirja, mut ei tää ollut, tää oli tämmönen niinku joku niinku CD-ohjelma, joka oli sit nauhoitettu noilta tunneilta. Mut ihan mielenkiintoinen formaatti sinänsä tääkin. Yleensä on silleen, että luennot on niinku pilkottu niinku aina niihin tunteihin ja tietysti ne voisi niinku renderöidä itse niinku vaan yhteen siitä, mutta joka tapauksessa tässä ei ollut mitään visuaalista niinku infoa, mitä olisi tarvinnut tavallaan niinku nähdä, joten tää on niinku täysin niinku tämmönen ääniohjelma periaatteessa, että tää voi kuunnella silloin, kun on niinku aikaa, ja muutenkin suosittelen teet kuuntelen tämmösiä juttuja silloin, kun te esimerkiksi liikutte paikasta toiseen tai teette jotain, joka ei vaadi teiltä ihan hirveästi mitään ja tälleen, tai esimerkiksi urheilles. No, tää jääpä nyt ei ollut niin kovin motivoiva tätä urheilua ajatellen, niin kun mä kävin just pyöräilemässä tossa yöllä yksi päivä, kuuntelin tätä, niin en mä tiedä. Tällä jääpällä ei ollut semmonen hirveen voittaja-asenne siinä mielessä, ja tää oli kyllä yksi asia, mitä mä kritisoin tässä vielä, niin väliin mulla tuli aina vähän semmoinen fiilis, että onko tää tyypillä pikkusen jotain niin kuin itälläkin semmoista tietynlaista semmoista loser-mentaliteettia. Mä suosittelen niin kuin tätä jäävää kuuntelemaan kaikessa ihan niin kuin silleen absoluuttisesti. Mutta kiitos kuitenkin katoitte, että
Tää oli ihan jees, tää oli ihan jees, mut joo.